vaimokin, että en tiedä oliko vähän semmoinen Kaalimaan vartijana siellä. Nimittäin mun äidistä tuli sitten Toivonlinnan tyttöön asuntolan valvoja ja toi päähuoneisto rakennettiin sitten meille, meidän perheelle. Mutta sitten kun meitä oli 3 lasta, 3 poikaa, niin meillä ei ollut tarpeeksi huoneita, niin sitten yksi huone otettiin sieltä tyttöjen puolelta, missä mä ja isoveli sitten asuttiin. Että olen ensimmäinen ton talon asukas silloin vuonna 1972. No myöhemmin sitten Toivonlinnassa toimi tämmönen kuntoparantola ja sen oikeasti innoittamana sitten rakennettiin tää uusi siipi tähän. Ja siellä on tosiaan uima-altaat, hissit, joka niin kuin ei normaalisti kuulu johonkin oppilasasuntoon. Yleensä nuoret jaksaa muutamat portaat, mutta se oli ajatus siitä parantolasta ja se parantola toimi tosiaan kymmeniä vuosia. Kaikki turkulaiset rikkaat ihmiset aina tuli tänne ja ne jotenkin tunsi meidät, miten ne meitä määritti, että me ollaan tää oli koulu, niin viikossa meidän piti muuttaa tää parantolaksi. Ja sitten kaikki huoneet tyhjentää ja uudet huonekalut sinne, mutta se oli hieno kesä. Kaikki pysyi hyvänä, kun täällä oli paljon puutarhassa ihmisiä töissä ja toi oli sitten se uusi ruokasali ja lisää asuntoja saatiin sen parantolan. Mutta sitten se parantola loppui joskus 90-luvulla, ehkä senkin takia tänne rakennettiin Naantaliin sellaiset suuret parantolat ja kilpailua oli ehkä enemmän. Mutta joo, tämä toimi tämmöisenä kesäparantolana. Ja 72-81 rakennettiin. No jos me vielä tässä ollaan, me sitten kierretään. Tämän historian aivan huikea. Tämä on siis koulutalo. Ja tämä rakennettiin pahimpaan lama-aikaan, ystävät, just sodan jälkeen. Vuonna kun sota loppui Suomessa, viimeiset saksalaiset poistui Suomessa silloin toukokuussa 1945. Ja kaikesta oli pulaa. Ja se on yksi sellainen Jumalan ihme, että tämä on näinkin hyvässä kunnossa, kun siinä on sellaisia mahtavia historioita. Silloin täällä oli rehtorina semmoinen Henning Gaaström. Ja Henning Gaaström on kuuluisa biokemisti. Hän aikoinaan kehitti semmoisen AIV-rehun, josta Suomi sai sitten Nobel-palkinnonkin. Ensinnäkin oli raudasta pulaa, betonia nyt oli, mutta raudasta oli. Ja sitten tämä Gaaström tunsi jonkun rakennushallituksen johtajan ja se oli onneksi just katkaissut jalkansa ja se oli sairaalassa ja Gaaström meni häntä sinne tervehtiin ja sitten se rakennushallituksen johtaja niin veli, että mä muistan, että teillä on joku rakennushanke siellä Piikkiössä. Joo, niin on, että se meidän koulutalo. No miten se on edistynyt näinä vaikeina aikana? No onhan se, mutta meillä ei esimerkiksi ole betonirautoja. Ei ole betonirautoja. No kuule, mä tiedän, tuolla on yksi, Helsingissä oli, mä muistan mikä julkinen rakennus, se jotenkin seisoo, että hei, mä tässä nyt kirjoitan, että te saatte, ottakaa ne raudat sieltä ja se toinen rakennus odottaa ja tää jatkuu. No, monen ihmeen kautta tää valmistui sitten vuonna 1946, mutta sitten tuli semmonen, ja sitten kun tää oli valmis, niin tänne ilmoittautui ennätysmäärä oppilaita. Syksyllä piti koulu alkaa, mutta yksi iso asia vielä puuttuu. Patterit, lämpöpatterit. Ja sitten oli semmoinen siinä rukous, että miten syksyllä voi koulu aloittaa, kun ei ole pattereita. No, Tanskassa joku Danfoss, niillä oli hienot patterit, mutta Suomi oli niin velkaa. Neuvostoliittoon piti maksaa sotakorvaukset, Amerikkaan maksaa kaikki sotalainat. Niin Suomessa oli kielto, että ei saa mitään ostaa ulkomailta. Suomalaista rahaa ei saa mennä ulos, kun oltiin niin velkaa kaikkialle. No, sitten oltiin täällä ihan, että ei me voida koulutalo valmis, mutta kylmä. No sitten, rukoiltiin täällä paljon. Ja sitten kävi niin, että tämä Gaaströmin ystävä oli Tanskassa kans tämmönen joku biokemisti. Ja silloin sattui olemaan, että se oli sellainen merkittävä tiedemies kanssa siellä Tanskassa. Ja silloin hänen paras ystävänsä sattui olemaan silloin Tanskan ulkoministeri. Ja tämä Gaaström otti tähän omaan ystävänsä yhteyttä, sitten tämä tanskalainen Gaaströmin ystävä otti ulkoministeriön yhteyttä. Ja sitten se on oikein historiallinen fakta, että Tanskasta tuli nootti Suomen hallitukseen. Ja siinä sanottiin, että jos Toivonlinna ei saa niitä pattereita,
niin se voi vaikuttaa erittäin haitallisesti Suomen ja Tanskan välisiin diplomaattisiin suhteisiin. No sitten täällä Suomessa ne pelästy. Okei, me tarvitaan kaikkien ystävyyttä, me tarvitaan tanskalaisten ystävyyttä, me tarvitaan ruotsalaisten, me tarvitaan... Ja sitten saatiin lupa ostaa ne patterit. Mutta sitten kävi vielä niin, että kun ne patterit tuli tänne Turkuun, niin tuli satamalakko. Ja se rehtori Raukka joutui soutuveneellä sinne, se laiva jäi sitten sinne jonnekin vähän niin kuin kauemmaksi merelle. Niin sieltä sitten ne patterit lastattiin siihen rehtorin ja yhden oppilaan veneeseen. Ne yöllä sitten souti aina rantaan ja sitten autoon ja sitten pienen määrin ne kuskattiin tänne. Ja näin saatiin tää koulu sitten alkamaan vuonna 1946. Mutta että paljon on rukouksia ja sitten semmonenkin ihme, että kun tässä silloin sitten lähdetään äänestämään. Let's now go to Toivolina. Esitys. Joo niin joo, ihana Come with us. Anneli luo, se leipoi Come with us. joo, 70-lukua ja hänen täti oli meidän semmoinen nuoriso. Joo, Anneli Koponen oli. Ja semmonen vielä Annelista sitten kun Toivolinnassa oli kuuluisa tämmönen kuoro. Mut sinne pääsi vaan sitten niinku parhaat laulajat. Joo, kyllä. Niin Anneli sitten kun mäkin olisin halunnut kuoroon, mutta kun ei lahjat niin sitten meistä meistä semmosen Vörsma. mieskuoro. No niin pojat, Herra on minun paimeneeni, ei minulta mitään puutu. Ja me oltiin siellä komeasti kuorossa sitten ja myöhemmin joku Ouluun perustettiin sitten. Villa Junghäll. Ja tällä on mahtava historia. Mä en ihan edes tiedä, milloin se on rakennettu, joskus 1800-luvulla. Ja tämä rakennettiin semmoiseen hienoon paikkaan Suomessa, suomalaiset tietää kuin Terijoki. Joo, Terijoki on siellä, nykyään kuuluu sitten Venäjälle, Itämeren siellä pohjukassa, mahtavat hiekkarannat. Okei, joo. Juuri. Ja siellä kaikilla rikkailla ihmisillä tietysti Pohjois-Euroopasta, mutta tämä huvila oli erityisesti rakennettu puolalaiselle ruhtinattaralle. Jonkun huhun mukaan, että se olisi ollut joku kuninkaan joku sisko tai joku sukulainen se oli. Ja okei, sitten se oli siellä, mutta sitten tapahtui Venäjällä, niin kuin tiedätte, Venäjä 1916 17 muuttui Neuvostoliitoksi. Eli siellä tuli sisällissota ja Neuvostoliitosta tuli kommunistinen yhteiskunta. Ja kaikki nämä rikkaat sitten menetti omaisuutensa. Ja täällä sitten oli semmoinen, nyt en muista sen nimeä, se on tuolla kirjoissa joku ruotsinkielinen rakennusyhtiön omistava mies, jolla oli varmasti jotain suhteita kommunistiseen puolueeseen. Nimittäin hän onnistui ostamaan sen huvilan sieltä Terijoelta. Sitten se purettiin, ihan otettiin niin kuin hirsi kerrallaan ja laivalla sitten tuotiin. Se oli ostanut tämän tontin ja jos pääsitte tuolta ylhäältä, niin aivan upeat näköalat tuonne Peimarin aukeelle ja muuta. Ja se tänne sitten pystytettiin ja noin 10 vuotta se ehti asua tässä. Ja sitten Suomen Adventtikirkko etsi koulutilaa, niin ne osti tämän paikan. Ja tämä meidän nykyinen rakas Toivolinna muodostuu kahdesta, eli tästä Villa Junghällin tilasta, huvilasta, ja sitten tuolla tullaan myöhemmin ylös semmoinen Hiirlan maatila. Se päärakennukset, navetat, no mä esittelen teille. Oli, ja ne on noin, me ollaan yksi varmaan Suomen suurimpia kouluja, 60 hehtaaria kuuluu tähän. Acres. Joo, on tää meidän koulutila. No sitten kun Adventtikirkko oli ostanut tämän vuonna 1928, niin myöhemmin tuonne rakennettiin vielä, Adventtikirkko rakensi tuon ylimmän kerroksen. Et se oli sillä ruhtinattereella vaan noin 2-kerroksinen. Ja tämä toimi sodan aikana, oli talvisodan aikana sotaorvot. Niitä sitten tietysti lähetettiin Tanskaan ja Norjaankin, Tanskaan ja Ruotsiin, mutta myös täällä niitä pidettiin. Sitten jatkosodan aikana tämä toimi myöskin sotilassairaalana, eli ihan tämmöiset sodassa haavoittuneet ja henkisesti vähän, miten mä sanoisin,
pelästyneet, tärähtäneet, niin pääsi tänne lepäämään ja täällä niistä pidettiin sitten huolta. No sodan jälkeen tämä on sitten toiminut parantolassa, tämä toimi päärakennuksena, täällä oli isot keittiöt ja täällä ne kylpyvieraat söi. Se oli, munkin äiti oli joskus emäntänä täällä. Joo, se on arvokas huvila. Siellä Terijoella tämmöisiä oli, mutta jos niitä ei sieltä pelastettu, niin ne on aika huonossa kunnossa kyllä. Nyt ne on rappeutunut. No, sitten tässä on tämmönen Onnela-talo, jossa on täällä aikoinaan sillä rakennusmiehellä oli suuret haaveet, sillä oli tämmönen hieno huvila, niin siellä halusi rakentaa vielä tähän sitten jonkun, ja aloittikin komeasti, niin kuin näette, mitkä hienot kivet tuossa, mutta sitten se loppui jotenkin, rahatko loppu tai jotain, niin sitten semmoinen aika vaatimaton mökki sinne taustaan saatiin, mutta siinä oli ehkä suuremmat haaveet, miten se sitten toteutuu. Mutta tässä nyt esimerkiksi asuu tällä hetkellä meidän nykyinen rehtori. No, Arkko on vaimoni, aikoinaan asui siellä ja minä sitä häntä salaisesti kävin tervehtimässä. Mutta se sitten Villa Ljunghallin kanssa. Ja perinteisesti rehtorit asuu tässä, mutta nyt tässä asuu meidän Saija, Tarro ja Markus ja heidän näin, niin saadaan tämmönen. Milloin meidän tää aika loppuu? Noin näänkin töitä. On täällä ollut hieno, kun oli ne kylpylät ja Joo, silloin tää oli todella upea, kun oli se kylpylä. Täällä oli paljon puutarhureita, nää oli täällä kukkia, oli joka paikassa. Munkin ensimmäinen kesätyöpaikka, mä olin semmoinen. Hieno. Tuossa vastapäätä näette tommosen, sen nimi on Harvaluoto, mutta se on oikeasti saari. Ja koko mun nuoruuden sinne mentiin aina lossilla, mutta Suomessa on joku semmoinen kirjoittamaton sääntö, että aina kun joku vanha ministeri jää eläkkeelle, niin sille rakennetaan silta. Oli joku RKPn Uule Nurpak, se asui jossain ihan siellä monen saaren ja sinne rakennettiin monta siltaa, mutta tässä saaressa asui silloin semmoinen kuin Taisto Tähkämaa. Taisto toimi sekä puolustusministerinä että maatalousministerinä. Ja sitten kun hän jäi eläkkeelle, niin sit hänelle rakennettiin silta, ennen mentiin lossilla. Mutta tämä Taisto Tähkämaa on äärettömän merkittävä henkilö Toivolinnan historiassa. 70-luvulla tultiin Suomeen 72 ja alkoi pohjoisesta tämmöinen peruskoulusysteemi. Ja ajatus oli se, että kaikki yksityiskoulut saa olla kuin tämmöisiä peruskouluja. Ja niin oli sitten tarkoitus, että Toivolintakin lopetetaan pitää. No, siellä sitten istui aina takapenkissä tämä Taisto Tähkämaa, se oli yli 20 vuotta eduskunnassa. Ja Taisto sitten hauskasti sanoi, että oliko se siunaus vai kirous, mutta hänen sukunimensä mukaan hän joutui aina istumaan, ne kaikki yli 20 vuotta, semmoinen V-kirjaimen vieressä. Ja se oli semmoinen Paavo Väyrynen. Hän joutui Paavon vieressä istumaan 25 vuotta. Ja jotkut teistä tuntee Paavo Väyrysen, poliitikko. Ja ne oli sitten siellä istunut ja kuunnellut sitä kauhulla, että nyt kaikki yksityiskoulut lopetetaan. Sitten se Taisto sanoi, että ei kuule Paavo, on hyvä juttu, kun munkin lapset käy semmoista yksityiskoulua kuin Toivonlinna. Ja se on todella hyvä koulu ja ei siinä ole. Mutta ei voinut mitään, mutta sitten tuli uudet vaalit ja miten kävi? Keskustapuolue, nämä oli keskustapuolueen poikia, sai niin kuin ne puhuu, veret seisauttava vaalivoiton. Ja sitten tuli sen vaalien jälkeen uudet hallitusneuvottelut ja kuinka ollakaan keskustapuolue totta kai hallitukseen ja pääministeripuolueeksi. Ja arvatkaa, kestä ne teki opetusministeri. No Paavo Väyrysestä. Ja sitten Paavo tuli Taiston kanssa tänne Toivonlinnaan ja ne tutustu ja meillä on kuviakin siitä, kun ne täällä. Ja sitten kun ne veljekset, no ne oli sitten, Taisto oli puolustusministeri, Paavo oli opetusministeri, niin ne nuiji semmoisen lain, ja se oli pitkään semmoisella nimellä kuin Lex Toivonlinna. Eli toisin sanoen, joku koulu saa täyden valtion tuen, kun se täyttää määrätyt kriteerit, että pitää olla. Ja voidaan sanoa, että Toivolinna
pelasti sitten muitakin yksityiskouluja. Mä muistan mun isoveli aikoinaan opiskeli Helsingissä tätä tehtaanpuistoa, myös syksynä vasta kuoli. Ja Jumala käytti sitä miestä silloin. Se oli semmoinen Nikodemus siellä. Ehkä ei olisi tätä paikkaa, ei me oltaisi pystytty seurakuntana enää yksin tätä pitää ilman valtion tukea. Ja varsinkin jos ne olisi kieltänyt kaikki. Joo, et kiitos. Se on harvallinen se Taiston talo on tuolla. No näette tästä ehkä. Totta on Toivolinnan päälaiva, se aina tuli ja suurin osa täältä aina laivalla mentiin kaikki. Lähdettiin Turkuun ja tultiin Turusta. Beautiful silta. The bridge. There. Bridge. As we tour this Toivolinna, I think it is a very good experience. This is a school whereby it's an Adventist school. And it's my first time touring all of it. So let's keep on touring this place, get to explore, inspire each other and have fun. Let's go. Siellä oli sitten kerrottiin, että yksi vähiten tätä sinilevää on tällä alueella. Sinilevää. ollaan niin kuin, joo, mitä mä sanoisin? Vähän jos on ruskea vesi, niin ei ole niin paha, kun saat myrkytyksen sinilevää. Sitten tossa on semmonen Peimarin tätä ja sit me köyhät työläiset saatiin käydä siellä Sultsilla. Mutta sekin on ihan hieno ranta. Että oli tämmönen vähän